No niin, nyt meillä olisi taas yksi tuommoinen 800 e-tekkimoottori, mikä olisi hajonnut. Ja tästä me vähän pyyeltiinkin videota, tuo kelekka tuli mulle tosiaan tuolta Kajaanin suunnilta, niin lähdetäänpä katsoa, mitä se on syönyt. Irrotellaan tämä pakosarja ja nuo imukurkut tästä pois. Pultotaan sitten sylinteri irti, niin nähdään, että onko tämä sylinteri pysynyt e-jänä. Oho, mikä sieltä tipahti? Sieltä tipahti tuommoinen alumiinin pala. Täällä on tätä alumiinisilippua vähän ehkä lisääkin täällä. No joo, pakosarihan on aivan, ei oo halakin mistään. Ne vielä silloin käyttöön. Otetaan sitten nämä imukurkut pois. Oho, sehän tuli sieltä. Okei. Läpät näyttää tosiaan ihan hyvältä. Hyvin harvoin menee miksikään. Tämäkin on alkuperäinen kurkku, 12 vuonna paistettu. Ja tämä ei oikein mene miksikään. 600 siellä on se vulkanoitu läpparunko itsensään tähän kurkkuun, niin nehän kyllä happanee ja menee pilalle ja moottorit leikkaa sen jälkeen kiinni, mutta nämä pysyy kyllä hyvänä. Ei mitään ongelmaa. Onko tuossa vähän niinkö kuparia jopa tuossa, tai messinkiä, vähän tämmöistä ruskia töhkää, ei oikein ota selvää, että tuo voi olla kiertokangen alapäästäkin aivan hyvin. Sakeli. Kiertokangen alapäästä kotoisin, näin mä väittäisin. Otan tuo raveventtiili, nämä letkut täältä pois, niin se tulee mukavasti tuolla. Jaha. Miten sieltä glykolia tuli? Vai onko sitä valunut tuonne? Vähän muuttuu mielenkiintoiseksi. No niin. Sinne sitten torksi taitaa olla 40, niin päräytetään sylinteriryhmä pois. Tännehän on laitettu jotakin töhkää tuonne satana reikki. Tää on jotakin liimaa tai jotakin töhkää täällä kannassa. Aukes. Ja tosiaan ei ollut 40, kun on 50 torksinuissa sylinterin pulteissa. Sitten siitä vähän kop. Joo. Oho, no nyt se tuli. No. Joo. Sele. Täältähän se meidän vikaa jo paljastukin. On vähän välystä tullut tänne kiertokangen alapäähän. Tuo äkkiä voisi aiheuttaa vaikka tuommoista jälkiä tuonne mäntään. Siinähän on sitten vähän sitä ihtiä, eli kuparia ja jaa, että sillä lailla. Tehdään tuo sylinteri. Täältä tippuu tätä romua aivan jatkuvasti. Oli muuten sitten tämä sylinteri niinkä poikkeuksellisen tiukassa kiinni. Otetaanpa tämä alakerta tästä hetkeksi sivuun ja katsotaan tuo sylinteri läpi. Onko siinä nämä trukaa haljeta tuosta kahden kanavan välistä, niin mä rupesin katsoa, että onko tämä mennyt nyt sitten halaki vai ei. Joo. Mä jo ajattelin, että tämä on tämä sylinteri halaki, mutta siellä on vaan tuolla pakokanavassa tuommoinen valutörse, mikä näyttää vähän niinku halakiammalta, mutta kyllä tämä on täysin eheä, mutta tuo nikasilikin näet, että se olisi voinut pysyä niinkö eheänä. Ihme ja kumma. Tähän on jälkiä tehnyt toki tuohon pinnotteeseen, mutta ei sitä puutu paloja, mikä on ihan hyvä asia. Tämä sylinteri, että sä hetken pyöritellyt, niin jotenkin tämä vaikuttaa siltä, että tämä on jotenkin tosi huonosti viimeistelty nämä, niinkö tämä valu. Ei nämä yleensä ole näin niinkö karkeita. Täälläkin on niinkö se helmojen nurkissa aivan älyttömät törsit. No se kanavissa muutenkin, niin on kyllä niinkö, sanotaanko, että jopa siis poikkeuksellisen huonosti viimeistelty tämä. Tuo nikasili, onhan siinä nyt jälkiä, mutta ei puutu paloja, että pistetään varmaan tämä nyt sitten pesuun ja katsotaan sen jälkeen, mikä sen tuomio on.
tässä vaiheessa on vähän hankala sanoa, että mikä tuo moottorin on oikeasti rikkonut, koska sitä glykolia oli aika paljon siellä kampikammiossa, mutta siellä oli myös öljyä, että ja se glykolia oli aika hyvin sekoittunut sinne koko kampikammioon ja sitä oli neulalaakerissa yläpäänsä asti, että en tosiaan ruvennut kuvailemaan tuota alakerran purkamista erikseen, että näette suoraan, että mitä vauriota sieltä löytyy. No nyt ei kyllä tarvi enää ihmetellä, minkä takia siellä oli tuota jäähdytinnestettä niin paljon tuolla toisaa kampikammiossa. Siinä se olisi lohko. Ja se on tuo kiertokanki on halakassut tuo lohko ja tehnyt melko ikävät jäljet. Mutta se on myös haljennut tuonne ulkopuolelle. Näkyy tuossa tiivistepinnassa pikkunen jälki, niin se on sinnekin haljennut. Ja se on tämä lohko roskiskamaa. Katsotaan tuo vesipumppu, ehkä voidaan ottaa tuolta talteen, mutta tällä ei tee mitään. Tätä ei kannata yrittää korjata, eikä näitä lohkoja muutenkaan, niin niitä ei kyllä kannata ruveta hitsailemaan. Se mitä mä tässä ensimmäisenä ihmettelin, niin nuo runkolaakerit oli aika hyvän tuntuiset. Niissä ei ollut hirveästi välystä, mutta tämä on tämä toinen kiertokanki sitten jostain syystä päässyt. Menee aika huonoon kuntoon. Sieltä on tosiaan kaikki romut. Tämä toinen näyttää aivan hyvältä tämä kanki. Mutta tuo toinen on päässyt menee vähän karkiahan kuntoon. Mistä tämä nyt voisi johtua? Että onko sitten tullut vain kerta kaikkiaan tunnit täyteen tälle kiertokangen alapäälle? Ja tosiaan Wössnerin männäthän tässäkin moottorissa oli, jos tämä nyt olisi jonkin kelekkaryhmään laittanut, niin olisi mennyt 100 sekuntia, joku olisi kommentoinut, että paskat männät olisi ollut alkuperäiset, niin olisi kestänyt, mutta tässäkään tapauksessa sillä ei ole mitään tekemistä tämän asian kanssa. Mutta semmoinen tällä kertaa.